Esittelen Makita tasohiomakoneen BO370. Tasohiomakone soveltuu hyvin hiontatöihin tasaisille pinnoille, kun on kyse viimeistelyhionnasta tai kun hiottava materiaali irtoaa helposti kohteesta. Kokonsa puolesta tasohiomakone on helppo hallita. Rungon hyvä muotoilu kumipinnotteilla mahdollistaa joko yhdellä tai kahdella kädellä työskentelyn. Painoa laitteella on vain 1,6 kiloa. Koneessa on tehoa 190 wattia. Käytettävät hiomapaperit ovat kooltaan 93x230 mm ja ne kiinnitetään sankakiinnittimille. Kestävä alumiinista valmistettu hioma-alusta on pitkäikäinen. Hiomakoneessa voi käyttää myös metritavarana tai arkkeina saatavia hiomapapereita, joihin mukana toimitettavalla reiittimellä saa kätevästi tehtyä reijät pölynpoistoa varten. Hiomapöly kerääntyy kotelossa olevaan paperiseen pölypussiin. Tarvikkeena saatavan adapterin avulla laite voidaan liittää myös imuriin.